100%. Eli se, mitä me saadaan lisämyyntiä, niin se laitetaan tuplana. Sydämellisesti tervetuloa. Minne? Ramin konditoriaan 3.6. jo aamusta kello 7 lähtien. Aika lailla siinä. Mä uskon, että nyt tulee tosi paljon porukkaa. Mä uskon, että kaikilla on tosi hauskaa ja me opitaan tosi paljon toisiltamme, että mitä hyviä ekotekoja me voitaisiin tehdä.